Dammelo per io. Mä en kysy vaan. Jelskanttinen ropponen. Tässä onks tää niinku laitlaista ollenkaan? Onks tää niinku vaitto mämmi ollenkaan? Tämmönen. Tän kokonen räppänä. Niin. Onks tää niinku oikea räppänä ollenkaan? Mitä sä siihen sanot? Mitä sä siihen sanot? Otakko kommentti ollenkaan? Kyllä mä sitä sit syön kuitenkin. Eliskanttinen tai ei. Mikäli?